Morjesta. Tein tässä katsastusremppaa, pitää alatukivartta vaihtaa sun muuta. Niin mä ajattelin, että vaihtaan samalla vähän parempaa alustaa tänne. Vaihan tosiaan suoraan molemmat nuo alatukivarret tonne, kun on se toinenkin vähän huonossa kunnossa jo varmastikin, niin sama oli vaihtaa molemmat suoraan. Se olisi kumminkin myös seuraavaan katsastukseen sitten, niin eipä ole järkeä jättää sitä tekemättä. Täällä tosiaan on tämä TA Technicsi halpisalusta tällä hetkellä. No ei ole kauaa. Käydään katsoa mitä tänne tulee. Pakko nyt kehua tähän väliin, että mä hommasin tämmöisen induktiolämmittimen. Eli laitetaan tonne pultti tai mutteri tonne väliin vaan ja painetaan nappia, niin se kuumenee. Niin tämä on kyllä tosi kätevä. Siis tämä maksoi 150 €. Nämähän oli yli tonnia silloin vähän aikaa sitten vielä. Mutta 150 € ja yksi tuo alatukivarren pultti oli aivan jumis, ei mihkään. Sitten mä muistin, että ihan mähän ostin tämän joku aika sitten, niin kyllä lähti muuten helposti. Tosiaan on kyllä aivan älyttömän hyvä ostos. Mä pistän tästä linkin tonne video alle descriptioniin, niin jos joku haluaa tämmöisen samanlaisen ostaa. Mutta joo, voin kyllä suositella. Erittäin hyvä. Ja tähän tuli vaikka kuinka paljon niitä vaihtokärkiäkin mukaan. Mutta joo, jatketaan sitä alusta hommaa. Tältä puolelta mä tosiaan nappasin jo tän alustan irti, että mä voin näyttää vähän, että miltä se näyttää se uusi verrattuna vanhaa. Ja tosiaan tuli tänne vähän uutta jarruhilpettäkin samalla kertaa. Mennään katsomaan. Elikkä täällähän oli tuo TA Technicsi alusta, tämä punakeltainen. No eihän tuo nyt huono oo, mutta tossa on aika heikot säädöt. Jos tämän säätää matalaksi, niin auto on semmonen pomppukeppi suurin piirtein. Ja sitten jos se säätää oikein korkealle auto, niin se on tosi kova, ainakin omasta mielestä. Mut joo, tuli tämmöinen tilalle sitten Hero Performance alustasarja. Kiitoksia vaan Keijo Keskiselle kaupoista. Elikkä tämmöiseen autoonhan ei oikein saa kunnon alustasarjaa. Oikein minkäänlaista. Tämä taitaa olla ainuita, tämä Hero Performance, missä on nuo kaikki mahdolliset säädöt. Siis mä en ole ikinä tämmöistä alustaa säätänyt, että mä en tiedä yhtään, että miten tämmöinen säädetään, mutta eiköhän se selviä. Täällä on jotain tämmöistä ihmerullaa. Ei ole kyllä mitään hajua, että mihinkä suuntaan tätä pitää säätää tai mitään muutakaan, mutta siellä on semmoista säätöä ja täällä on korkeussäätöä ja jäykkyyssäätöä ja kaiken näköistä säätöä. Ja täällä on vielä tuo joku säätö. En ole näihin vielä perehtynyt, mutta mä nyt kokeilen tämän alustan tonne asentaa tonne autoon ja sitten me katsotaan noita säätöhommia sen jälkeen sitten jossain vaiheessa. Onko tää joku japanilainen tämä alustasarja? Ei saa oikein mistään ostettua läheltä. Mutta ihan vakuuttava oloinen tämä on, ainakin omasta mielestä. Että ainakin jos tuohon vanhaan vertaa, niin aivan erilainen. Mutta mä huomasin tässä heti yhden ongelman. Eli täällä on tää takajousi, tämähän on irrallinen näissä puntoissa tämmönen vähän typerä tämmönen, mun mielestä tuo designi, tällainen näin, mutta onhan aika moniskin autoissa tällainen. Niin tässä näkyy tämä ongelma, elikkä tämä joushan on monta senttiä lyhyempi
ainakin 5 senttiä lyhyempi. Sitten tässä on tämä säätövara ihan jumalattoman pitkä. Ja no me nyt nähdään täältä heti. Eli tässä on tämä stoppari täällä, niin tämähän on jopa pidempi kuin tämän TA Technicsin säätöpala tämän stopparin kanssa. Eli tässähän käy nyt sellainen juttu, että tämä osa osuu tuonne. 100 varmasti. Eli meillä on sellainen probleema tässä. Eli mä veikkaan, että tätä joutuu tästä vaan lyhentää kylmän viileästi. Siinä ei oikein mikään muu auta. Jos sitä tekisi saman mittaisen kuin tästä, niin sittenhän se toimisi. Mutta riittääkö meillä säätövara sitten? Että saadaan tämän tarpeeksi korkeaksi, koska tämä jouston, no onhan tämä nyt paksumpi, mutta mikähän tuo jäykkyys on verrattuna tähän toiseen, että miten kasaan tuo menee. Ton kanssa voi tulla ongelmaa, no sen näkee sitten. Ja tämähän nyt menee ihan, tässä nyt ei ole mitään ongelmaa näiden muiden osien kanssa sitten. Paitsi, en tiedä mitä se vaikuttaa, mutta täällä on kamperin säätö on tuolla yläpultissa ja tässä TA Technicsissä se on alapultissa. Eli mä nyt en oikein ainakaan äkkiseltään tajua, että riittääkö tuosta säätövara tuossa sitten, kun se on tosi pieni tuo säätövara. Että saa sen kamperin suhteellisen pieneksi. Tällä alustalla mulla oli kamperi noin asteen luokkaa. Tai mulla on semmoinen kulmamittari, minkä saa jarrulevyyn vaan kiinni, niin sillä äkkiä saa katsottua, mikä kulma sillä on. Niin se oli ihan suhteellisen hyvä se aste. Mutta saakohan tällä säättyä siihen asteeseen, niin se on sitten eri asia. Täällä on tosiaan tämä korkeussäätö sitten, että en tiedä, että mihinkä tämän pitää nyt ruuvata. Ja mitä mä katoin, niin tätä ei saa edes yhtä pitkäksi kuin tuo on. Mutta eihän se nyt haittaa varmaan. Mä nyt säädän nää johonkin ja sitten katsotaan miten nyt onnistuu. Vähän kyllä jännittää, että tuleekohan tästä liian matala. Ei kai sentään. No joo, erotaan tää alusta nyt tältä toiseltakin puolelta. Ja aletaan sitten laittaa sitä uutta sen jälkeen. Täällä näkyy tämän operaation hankalin pultti. Mä oon tän irrottanut 3 vuotta sitten, että ei tää nyt ihan mahdoton pitäisi nyt olla. Mutta on se kumminkin aika haastava. Eikä tämmönen ton iskarin tuo pultti menee tonne palkin sisälle. Tää on yleensä tosi jumissa. No, yritetään saada se pois sieltä. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if se lähti erittäin helposti, kun mä tänne pistin kuparitahnaa silloin 3 vuotta sitten. Se on ihan niinku olisi just laittanut näköjään. Mitä ihmettä. Joo. Näin helposti lähti tällä kertaa. Ihme. No mä nyt tein tämmöiset pikasäädöt, että
No, en tiedä onko yhtään sinne päinkään, mutta no, kokeillaan näin lähtee liikkeelle. No jouset on melkein saman mittaiset, tää on vähän lyhkäsempi. Nuo on melkein saman mittaiset, vähän lyhkäsempi taas tuo. Ja tässä nyt on aika huomattavastikin lyhkäsempi nyt mutta tämä ei saa edes noin pitkäksi, mikä tämä on oikein, niin no, kokeillaan nyt näin. Lähdetään näitä asentaa seuraavaksi. Tästä asennuksesta on vielä sen verran, että tuon nuolen kuuluu näyttää taaksepäin, kun tätä asentaa. Mutta mitään muuta ihmeistä tässä nyt ei olekaan. Joo, voidaan laittaa tuota kiinni. Make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind, I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. No niin, nyt ois kaikki siellä paikallaan. Pari tahnaa laitoin taas ihan tarpeeksi. No se oli tää homma, että sai ton ABS-anturiin ja toi jarrulet kun tohon kiinni. No oli paljon paremmat siinä TA Technicsi alustas kuin tässä Hero Performance, niin mä käytin nuo vanhat tähän sitten. Ja tosiaan semmonen huomio kannattaa myös tehdä, että nuo alatukivarren nuo pultit kannattaa jättää löysälle. Tai kannattaa niinku löysätä, jos vaihtaa alustan korkeutta niinku huomattavasti. Eli ideanahan tässä on kiristää ne alatukivarren pultit tuolta sitten vasta, kun tämä auto on maassa renkaiden varassa. Ja silloin tuo alatukivarsi on mahdollisimman oikeassa asennossa myöskin. Eli se ei jää mitenkään sinne sitten väännättämään. Ja sitten nuo puslakki pysyy sen takia sitten huomattavasti pisempään ehjänä. Käydään nyt katsoa tätä takaa vielä, että miltä se näyttää. Tämähän nyt ei oikein ole mikään optimihomma. Elikkä tää nyt näkyy tää mun säätö ja kaikki, niin mä olin pakko laittaa tuo säätö aika tonne ylös, koska muuten tämä, missä nuo kierteet on tuo säätövara, niin se osuisi tänne muuten koko ajan. Eli tässä on tällainen ongelma. Eli mä joudun tätä pätkäsettua noin, että mä saan tämän järkevälle korkeudelle takaa. No, mutta sen näkee sitten myöhemmin. Mut joo, mä pistän tän seuraavaksi noiden vanteiden varaa ja kiristän sieltä ne pultit ja katsotaan miltä tää näyttää. Miltä se näyttää? Laittaa tänne joku stoppari varmaan eteen, ettei tää lähti liikkeelle. Joo.
No, takaa on selkeästi korkeampi. Jeestä oikeastaan sama. Takaa tämä aika rajun korkea nyt kyllä, mitä ihmettä. Sieltä joutuu kyllä vähän puottaa alaspäin. Juu, tää on semmonen varmaan 5 senttiä takaa korkeampi. Tai jotain semmoista. Huhhuh. No joo. Eikö siellä taakse, niin joutuu tekemään jotakin ihan selkeästi. Mutta ees nyt tuo menee, antaa olla näin, mä en tee sitä mitään ihmeempää. Ihan hyvän näköinen. Joo, sitten nostaa takaisin ylös vaan ja kiristään tuota ne alatukivarren tuota pultit sieltä. Tää tuohon laittaa vaikka jokut vanteet alle. Saa sen homman tehtyä. No niin, nyt ois alatukivarre kiristetty. Ja tänne mä laitoin tämmöset kumilärpättimet. Eikä ne tuli tohon väliin vaan, niin nuo poisti sen väljyyden tuolta sitten. Tai no on se nytkin vähän väljää, mutta ei lähdekään niin paljon, niin tää tosiaan nämä on ihan väljät tätä normaalisti. Niin nyt saa tommosia paloja tonne väliin, niin pääsee sitä väljyydestä eroon. En mä tiedä hyötyykö tosta mitään, mutta tuli vähän laitettua. Nuo maksoi ihan muutama euron, niin olikohan jotain euron kappale tai jotakin. Mä voin noistakin laittaa linkin, jos haluatte ostaa. En tiedä niistä mitään hyötyä, mutta ei sitä kyllä haittaakaan. No niin, sitten kulmien säätöä. Eli mulla on tuolla nyt kamberi minimissä. En ole sitä nyt mitannut, että minkä verran se oli, mutta se on aika lailla suoras tuo vanne nyt. Eikä se on ihan hyvä. Eli mä säädän nyt nuo kulmat tuolta. Mahdollisimman suoraan vaan, niin montas pari tiiltä. Sitten tommonen naru kireellä välissä. Sitten vaan toki pitää ottaa tuo raideväli huomioon tässä näin, mutta ihan vaan mä mittasin täältä noista pultin kannoista nuo mitat samoiksi molemmissa. Täältä näin ja tästä tosiaan ottaa huomioon, että tää taka-akseli monesti on hieman eri leveyksinen kuin tuo etu. Se voi tässä kohtaa ottaa sitten huomioon. Niin nyt kun tuo on tuossa suorassa tuo meidän naaru, ja me voidaan täältä mitata sitten, että miten suoras meillä on tämä meidän rengas. Täällä on 8,3 ja täällä on 8,3 suurin piirtein. Eli se on nyt aika suorassa. No tuo on 84 oikeastaan. No joo, eikä ihan minimainen millin haritus. Tää nyt olla näin, kun tää korkeus tässä muuttuu ihan varmasti vielä kun lähtee ajamaan ja sun muuta. Että ne pitää säätää sitten myöhemmin paremmin nuo. Mut nyt se on niinku ihan testikunnos tämä näin, että pääsee ajamaan. Jes. Mitä Sisu haukkuu siellä? Voi. No niin, ei tarvitse haukkua. Hyvä. Niin tosiaan täällä on nämä
säätöpalat ja sitten täällä on tämä säätönuppi tonne eteen. Damper. Soft ja hard ilmeisesti nuo tarkoittaa. En ole tätä vielä testannut. Ja mä veikkaan, että talvella näin on turhais koko ajan säätää tämmöstä näin, että se varmaan menee sitten kesällä se homma. Mikäs täällä luki? En oo kattonutkaan. Joo, tämmönen mainostarra. Jes. Joo, semmonen. Sitten näköjään tuli sitten. Kyllä on ruma noilla vanteilla. Tähän tulee kyllä jotain muuta vannetta alle. Niin. No, siellä tulee videota sitten myöhemmin, mutta jotain vähän erikoisempaa. Mutta ei mitään kallista kuitenkaan talveksi. Mutta joo, takaa. Tää on nyt vähän niinku sanotaanko näin, että korkeampi mitä aikaisemmin. Eestä se on aika sama, ehkä pikkasen korkeampi. Joo, takaa pitää vähän laskea, mutta siellä on se ongelma, että siellä ei niinku pahemmin sitä joustovaraa enää ollut. Että mulla oli pakko laittaa sen näin ylös. Käydään kattoo, näkeeköhän tänne mitään. Niin tuolla kato näkyy tuo ongelma. Et siellä on nyt noin vähän joustovaraa. Ja no se on jonkun verran. Tästä nyt paljon tästä voi madaltaa enää ennen kuin pohjaa tuo systeemi tuolla. Että joo, semmoista. Sitä joutuu vaan kymmenviesti rälläkällä varmaan vetää se poikki, että sen saa sitä korjattua tuon ongelman. Aika hyvin tein vaan pikasäädöt, niin saman tien oli ratti ihan täysin suorassa. Harvinaista. Joo, ihan hienosti tämä tuntuisi pelittävään. No joo, oli sitten estilenki heitetty ja joo, onhan tuo nyt parempi kyllä tämä alusta selkeästi. Että jos niinku ihan normiajo ja oli tasainen tie, niin tämä meni melkein niinku vakioalustasta. Mut sitten kun tuli oikein kunnon töyssy, niin aika niinku lujaakin tärähti tavallaan. Ehkä niinku jopa enemmän kuin se mun vanhalla alustalla. Mut mulla on tuo peräpää tuonne nyt säädetty tosi ylös, niin siellä on jous nyt tosi kireellä koko ajan puristuksissa, niin ehkä se teki sen niin, että se tuntui niin pahalta. Mut muuten oli kyllä aivan todellakin hyvä. Ettei niinku mitään pahaa sanottavaa. Ja tuo ehkä vähän tosta laski, kun mitä tämä oli. Ei nyt paljon, mutta niinku pikkasen. Mutta on tuo peräpää vielä vähän turhan korkeasta, joutuu vähän laskemaan tuosta. Niin ja tosiaan se kovuus saattoi johtua siitäkin, koska mä en oo säätänyt yhtään sitä damperisäätöä tuolla, mikä tässä nyt on. Mä en tiedä yhtään miten se kuuluisi säätää, niin ehkä nekin säädöt vaikuttaa jotenkin vähän siihen kovuuteen sitten jollakin lailla, en tiedä. No pitää niihin perehtyä kesämällä sitten, ei nyt oo mitään järkeä, kun eihän nyt oikein niinku saa alustalle mitään edes testailtua, että miten he niinku pelittää. Mutta on kyllä hullu ero näitten kahden auton välillä. Elikkä tämä menee talvella kuin mikäkin ja tuo vaan suti. Vaikka tässä on tuplatehot tässä autossa. Tässä on se luistoesto, niin ja tässä autossa kerrankin oikein toimii. Tuossa toisessa autossa ei oo, niin se vaan sutii. Mutta se on kyllä ihan ehdoton, kun on vähän enemmän tehoa, niin se luistoesto, että pääsee johon. No juu, ei tällä kertaa nyt tämä enempää. Jatketaan aiheesta joskus kesämällä. Morjens!